Hiekka pöllysi hevosen kavioiden alla turkoosin kauniin meren loistaessa taustalla. Maisema oli viattoman kaunis, aivan kuten Violetta. Giorgio oli sanonut hänelle usein, että hän oli kauniimpi kuin 1000 merta ja 1,000,000 orvokkia, ja jatkanut virnistään poikamaisesti, että myös melkein yhtä isokorvainen kuin Rome, hevonen, jonka Giorgio oli hänelle antanut heidän ensimmäisenä hääpäivänään. Toisena hääpäivänä Giorgio oli antanut hänelle mitä suloisimman tyttären. Tämä oli syntynyt juuri hääpäivän aattona. Pienen, nyt 2-vuotiaan tyttärensä Violetta oli aamulla ennen lähtöään vienyt sisarensa luokse ja sanonut tälle varuilta, että jos hänelle joskus tapahtuisi jotain, tyttö, Rose, pitäisi toimittaa maasta pois, turvaan kauemmas tiettyyn paikkaan. Sisar oli katsonut häntä ihmeissään ja kysynyt, miksi Violetta sanoi noin. Oliko jotain tapahtunut ja oliko Violetta tai Giorgio vaarassa? Eikä Violetta osannut vastata. Kielsi kuitenkin vaaran ja sanoi vain nähneensä epämääräistä unta, kuten monesti ennenkin. Violetta ei ollut varma, mitä unia ne olivat, mielen yön tuntien ja unen maailman kokoon kyhämiä alitajuntaisia omituisuuksia vaiko jollain tapaa ennen unia. Suinkaan aina hänen unensa eivät olleet toteutuneet, mutta sisar tiesi niistä tarpeeksi lopettaakseen kyselynsä ja pitääkseen suunsa kiinni, joten tämä oli vain nyökännyt. Violetta oli hymyillyt sisarelleen ja lapselleen ja suukottanut pientä nopeasti molemmille poskille ja ratsastanut pois. Ja nyt hän ratsasti pois, kirjaimellisesti, kauas, karkuun jonnekin, pakoon epämääräistä uhkaa syystä, jota hän ei tarkkaan tiennyt. Kuvittelivatko ihmiset tosiaan hänen tappaneen oman miehensä? Kaikkihan tiesivät, miten tärkeä Giorgio hänelle oli, miten hän tätä rakasti, tai oikeammin oli rakastanut. Violetta ei voinut käsittää, mitä Giorgiolle oli metsässä tapahtunut, kuka hänet oli tappanut, oliko se ollut puuma tai karhu, vaiko joku ihminen. Violettan mielessä risteili kymmeniä kysymyksiä, mutta aikaa niiden miettimiseen ei ollut. Ensin oli päästävä piiloon. Hänen mielensä juolahti kallioluola, jota kohti hän nyt oli sattumoisin menossa. Hän oli leikkinyt siellä lapsena ja tunsi sinne tien. Sinne mahtuisi juuri ja juuri myös hevonen, ja jos hän olisi hiljaa, takaa-ajajat ratsastaisivat ohi. Violetta vilkaisi taakseen ja näki kaukana horisontissa joukon ratsuja, joiden laukka melkein kuului tuulen huminan ja Romen omien kavioiden kopseen läpi hevosen juostessa hajanaisten kivikkojen yli. Hän ohjasi hevosen pois rannalta, metsään ja luolan suulle, hyppäsi pois hevosen selästä ja talutti tämän varovasti, mutta ripeästi kallion kielekkeen alle piiloon. Hänen sydämensä hakkasi ja hänestä tuntui, että hänen saalistajansa kuulivat sen paukkeen monien kivenheittojen päähän. Violetta kuuli nyt lähestyvän ratsujoukon ja sen johtajan painokkaat käskyhuudot. Aseet kilisivät tupeissaan ja hevoset korskuivat. Joukko oli seurannut häntä metsään ja oli nyt sivuttamassa hänen piilopaikkansa. He olivat jo melkein ohittaneet Violetan. Hän hengähti ensimmäistä kertaa moneen tuntiin hieman syvempään ja nojautui kallioon aivan uupuneena. Hän lepäisi hetken ja suunnittelisi jatkoa sen jälkeen. Joku takaajajien hevosista kuitenkin hirnahti ja 1 sekunnin ajan Violettan silmissä välähti pelko ja hätä hänen nähdessään Romen liikkeestä, että se aikoi vastata lajitoverilleen. Saman sekunnin aikana Violetta säpsähti hevosta kohti, tavoitteli sitä käsillään. Ei. Ja sitten kaikki oli ohi. Rome hirnahti takaisin. Takaa-ajajien joukko kääntyi salaman nopeasti ääntä kohti. Joku syöksyi luolaan ja Violettaa kohti. Tulija oli nyt ritarin puvussa ja aseissa oleva sotilas, ei enää mikään talonpoika vähäisen seipäänsä kanssa. Sotilas ei pelännyt Violettaa, vaan tarrasi hänen tiukasti kiinni ja samassa pienen kallion kielekkeen alla oli monia muitakin miehiä varmistamassa, ettei hän, nuori hentonainen, päässyt enää pakoon. Violetta oli menettänyt tajuntansa ja heräsi kuullessaan veden loiskeen.
Hän raotti turvonneita silmiään voipuneesti ja tajusi olevansa häkissä kuin vangittu sirkuseläin. Häkki oli ruuhen pohjalla ja ruuhen soutajina 6 miestä. Vieressä samaan suuntaan oli menossa myös ainakin 3 muuta ruuhta ja näissä täysmiehitys kaikilla aseet tanassa valmiina tarvittavaan iskuun. Kauempana perässä tuli varmaankin 10 pienempiä kalastajien veneitä, nämäkin täynnä ihmisiä. Violetta tuijotti kaikkia ihmeessään ja mietti hänenkö takiaan kaikki tämä ja mihin häntä oltiin viemässä. Hän kakisteli kuivaa ja pölystä kurkkuaan ja sai vaivoin kysytyksi soutajilta, mihin häntä vietiin ja mistä oli kysymys. Miehet silmin nähden säpsähtivät ja vetäytyivät kauemmas ne kaikki tuumat, jotka vain ahtaassa soutuveneessä suikin saattoivat. Mutta kukaan ei sanonut hänelle mitään. Violetta koitti kääntyä loukussaan nähdäkseen suunnan, jota kohti veneen nokka oli. Hän näki kaukana vilauksen saaresta ja sen rannan muureista ja vartiotorneista. Hänen silmänsä laajenivat kauhusta, hänen tajutessaan, mikä saari se oli. Saari, jolta ei ollut paluuta. Saari, jonne vietiin pahantekijät, murhaajat, ruttosairaat, mielipuolet. Se oli kuoleman saari. Väkijoukko hurrasi veneissään, usutti ja kannusti virkavaltaa tekemään sen, mitä näiltä odotettiin. Ihmiset halusivat julmaa viihdytystä ja olivat niin hurmioituneessa tilassa, ettei heitä voinut enää rauhoittaa mikään muu kuin se, mitä varten he olivat uskaltautuneet Poveklian saaren rantaan. Ei kuitenkaan maihin asti, sillä maa oli kirottu. Edes sotilaat eivät mielellään astuneet saaren kamaralle, mutta toisinaan heidän oli pakko. Kuten näemme nyt. Violetta kannettiin häkissä saareen ja revittiin sitten voimakkain ottein ulos häkistään. Elämä oli melkein painut naisesta. Tämä oli kauhusta jäykkänä ja pelosta turtana, eivätkä hänen jalkansa kantaneet. Violettan sumea ja voipunut mieli ei erottanut huudon sanoja, ei ymmärtänyt sitä, miksi niitä hänelle huudettiin. Ihmiset saavuttivat huudoissaan yhtenäisen linjan, jonka sanoma toistui uudelleen ja uudelleen. Huuto kuului voimakkaana ja voimistui jokaisen sanan myötä, kunnes linnut eivät enää laulaneet, eikä tuuli enää humissut. Violettan hampaiden väliin joku pakotti suurehkon kiven, ja isokokoinen seiväs lähestyi hänen rintaansa. Violetta oli jo melkein tajuton. Hän oli unessa, transsissa, jossakin, joka kohotti hänet kaiken yläpuolelle, taivaalle lentämään kuin suuri kotka, tuntemaan tuulen siivissään ja meren suolaisen maun suussaan, olemaan vapaa ja onnellinen kaiken sen yläpuolella, joka häntä saattaisi satuttaa. Hän oli koskematon ja kaikkivoipainen. Viimeisenä ajatuksenaan Violetta tajusi, mitä väkijoukko kuorossa huusi. Poveklia vampiro.